Ja näin, tervetuloa Hämeenlinnaan. Ensimmäinen juna Helsingistä Hämeenlinnaan tuli, taisi olla vuosi 1862. Tuli eilen ja lähti tänään takaisin. Nyt menee vähän useammin. Eli tosiaan silloin Suomen ensimmäinen kaupungit yhdistävä rautatie valmistui ja ne valmistui välille Helsinki-Hämeenlinna. Ja nyt näitä logistisia ihmeellisyyksiä myöskin niin 1994 valmistui myöskin ensimmäinen kaupungit yhdistävä moottoritieosuus pitemmänä pätkänä ja senkin valmistui välille Helsinki-Hämeenlinna. Molempia sitten jatkettiin Tampereelle ja siitä vähän eteenpäin. En kyllä tiedä minkä takia, mutta se on kai Tampereella. Mutta te olette nyt Hämeenlinnassa, Suomen sisämaan kaupungista Vanlinnassa. Jo 1950 Pirjo Jaara perusteli tänne linnaa. Tuon linnan te tulette päivän aikana näkemään. Mutta sitten Pietari Brahen aikana vasta 1639, niin Hämeenlinna sai kaupunkioikeuden. Ja tänä päivänä Hämeenlinna kehittää liitoskuntien ansiosta. Viisi kuntaa liittyi Hämeenlinnaan muutama vuosi sitten, ja kuuden kunnan liittämä. Ei Hämeenlinnassa asukkaiden on tänä päivänä noin 70 000. Eli ei enää ihan niin pikkukaupunki, mutta kuitenkin. Ja VR:lle yksi semmoinen tärkeä paikka. Vielä reilut 15 vuotta sitten VR:n vaatettiin sijaitsi tuossa vieressä valtiokuvuteerasemalla puolella. Mutta nyt on kilpailutussyystä, niin niitä tehdään mitä missäkin. Mutta tosiaan silloin tuo kuvuteeras oli tärkeä työllistä ja Hämeenlinnassa. Siellä parhaimmillaan toisella olikin 300 naista tekemässä vaatteita puolustushallinnolle, poliisille ja muun muassa VR. Mitä Hämeenlinnaa sitten tänä päivänä, niin Hämeenlinna tunnettiin aikoinaan koulu- ja varuskuntakaupunkina. Varuskuntaa Hämeenlinnassa ei enää ole, mutta puolustushallinnon määrättyjä talosallintoja esikuntaosia oltiin kaupunkialueella. Ja ihan tuossa naapurikunnassa on sitten maavoimien ehkä tärkein koulutusyksikkö, panssaripikaat, jossa reilu pari tuhatta varushenkilöä vuosittain saa tänään aselajin koulutuksen. Eli varusmiehiä vielä Hämeenlinnassa näkyy, ehdotilaita sinänsä. Ja nyt ihan ensimmäisenä suuntaamme kohti Aulankoa. Aulanko-matka on erittäin tunnettu paikka. Tuossa kun toi junarata valmistui, niin se veti sitten vähän rahaakin Hämeeseen. Semmoinen kaveri kun Eversti Hugon Standerson teki parisen kerepullista rahaa tuolla Venäjän maalla tuolla asetehtaalla ja tuli sitten Suomen niemelle. Tarina kertoo, että hänet sitten Suomen pankki tallentaa niitä. Pankinjohtaja totesi, että on vähän liian paljon noissa sen kerepullisen rahaa, että ei vastiketta löydetä tuulaa. Ja ulkohan oli täältä Hämeenlinnan naapurista vanhaa kartanon poikia ja niinköhän tuli sitten Hämeeseen ja otti täältä pari kartanot tuossa ihan vierekkään ja rupesi rakentamaan aulankoa. Joskus siinä 1868 aloitettiin ja 72 sitten tuli kaiketin ensimmäiset vieraat junalla Helsingistä. Ei nyt ihan melkein, mutta melkein tätä purkua kohti Aulankoa. Ja tämä oli silloin pääkaupunkilaisilla erittäin suosittu vierailukohde, koska tuo ilmeisesti kuuluu niin Euroopan ihmisiin, joka tosiaan piti täällä hyviä puutarhan juhlia. Ja nyt ensimmäisenä käymme tosiaan tutustumassa hieman tuon Aulangon alueeseen. Sehän on tänä päivänä tuolla luonnonpuistoalueella Helsingin yliopiston laajennettu erikunnan liikin osaston hallinnoima luonnonpuistoalue, jossa sitten hoidetaan kasvillisuutta tieteisillä ja pidetään puistoa yllä. Mutta Hugo oli aikoinaan Hämeenlinnan suuria työllistäjiä. Parhaimmillaan 300 miestä hevosineen oli Hugolla töissä ja tekivät muun muassa tuonne puistoalueelle pari lampea ihan käsipelillä.
eli Joutsenlammen ja Metsälammen. He rakensivat mun myös 32 metriä korkean näkötorni tuon kivistä. Ja sitten aivan tuohon hotellin kupeeseen rauniolinnakkeen, joka oli nakemaan ihan huviin vuoksi. Siellä kesäisin pidetään koukoossa joskus jopa häitä, mutta sitten ulkoilla tiloissa, mutta Nuorisoteatterin satuteatterin käyttää esimerkiksi ympäristö. Ja sitten siihen ympäristöön myöskin kuuluu vielä ulkonaikaista rakennelmaa siinä hotellin pihapiirissä, joka tulee tehty koko näkemään, niin on puinen keltainen vanha rakennus, on Cavalierin rakennus. 1921 Hugo myi pienellä rahasummalla, eli oikeastaan testamentari tuon Aulamonin luontoalueen Hämeenlinnalle. Mutta sitä ennen siellä vietettiin useita juhlia ja Hugo oli varsinainen naisen. Hän ihastui esimerkiksi yhteen puolalaiseen prinsessaan, lähetti vasteittain kosiolahjoja puolalaiselle prinsessalle, mutta ei vaan tuo prinsessa välittänyt Suomen kylmyydestä, vaan he kilpasivat, mutta Hugon seuraa ei. Ja Hugo sitten kuolikin poika vielä aikanaan, mutta hän tykkäsi vierasta. Kun Helsingistä juna tuli Hämeenlinnan asemalle, siellä oli useita kiesejä odottamassa Hugon vieraita ja sitten ne tulivat tänne Aulangolle. Ja jos oli susipari, niin naiset majoitettiin Hugon kanssa päärakennukseen ja miehet oli tuo Cavalierin rakennus. Ja tänäkin päivänä saattaa olla, että jos tämmöinen pariskunta tänne ilmestyy, niin mies saattaa itse asiassa löytyä sieltä Cavalierin rakennuksesta. Se Cavalierin rakennus on tosiaan vielä olemassa ja ne tehtäisiin, että kun tuo näette, kun tuo alueen. Varsinainen päärakennus sijaitsi tuossa samalla paikalla, oli pääovi, missä nyt on oikeastaan tuo hotellin pääovi tuolla. Ja hotelli itsessään on ollut monessa suomalaisessa elokuvassa ja onpa siellä jopa yhtenä suomalainen näyttelijätä, niin menettänyt löytyy Savukin puhallista. Katsoisin seuraavaltaan kattojuudessa. Niin tuo aulanko on siis näytellyt tuossa Suomen sodissa sairaalana, mutta tosiaan matkailullisesti erittäin tärkeä Hämeenlinna. Ja nyt tosiaan tuo Rauhanlinna tehtiä tuo oikealla puolella ja vasemmalla tuo puolella rakennus on sen kavalluisella kenttä tuo hotelli. Hämeenlinna voidaan myöskin kutsua ihan perusteellisesti asian kanssa Suomen tiilaiseksi, ei tiil vaan bii. Elikkä golfareille tuttu termi. Ja tähän meiltä löytyy ehkä eniten myyräkoloja per asukas kuin mistä muuta tuossa kaupungissa. Meillä on kaupunkialueella 3-18 reikäistä ja pari 9 reikäistä golfkenttää. Ja Suomen toimii vain niin golfkenttä tämä Hugo. Ja tähän meidän oikealle 9-reikäinen kenttä, se on Helsingin Talinjokeen perustettu kenttä ja tietysti se on toinen kenttä. Ja samalla sitten tuo on ollut alueen merkitys paljastuu siinä, ja joku katsomassa tuon leikin. Ja mitä on hotelliin myöskin kuuluu, niin on tämä kylpylä. Varsin suosittu hotellivierainen, mutta myöskin muiden kaupunkilaisten ja matkailijoiden keskuudessa. Ja tänne myöskin rakennetaan sitten Aulangon ranta ansaiseen rakennustamaan. Loma-osankin kokonaisuus aivan tuohon Vanajaviden rantaan. Ja Vanajavisiin on sitten se paikka, joka tosiaan näyttelee Hämeenlinnan tämmöistä tärkeä osaa. Jos olet asunut itäpuolella, niin asut sitten lopun ikää sitä puolella Vanajaviden ja jatkaa päinvastoin. Puolelta toiselle. Vanhempi kartti tosiaan on lennosta, että jos ne muuttavat täällä itäpuolella, tai jos ne muuttavat itäpuolella, niin eivät mene veden yli. Ja tuo näkötorni meitä jää tällä hetkellä tällä kertaa näkemättä, koska sinne johtaa
Nyt on asfaltoitu tie, mutta se on talvi kunnossapidon alla niin huonolla hapella, että me ei näillä autoilla valitettavasti päästä. Niin se jää nyt ainoastaan maininnan varaa, mutta kesällä tuo sitten on ihan hyvässä käytössä ja silloin kannattaa tulla käymään. Koska haulan olla ihan tuon luonnonpuiston ja näkötornin. Ja tuonne vasemmalle nyt jää tuommoinen kiinnitettävä rakennus ja kateisten kartanon päärakennus. Ja vieressä on sitten 1952 melkoista merkitykseen saanut noussut tuo Olympiakylä. Hämeenlinnassa pidettiin tuo viisattelun olympialajikisat ja venäläisten majoitustilat Alamaksella oli tuolla palvelukateisten kupeissa. Ja niitä nyt tämän museovirastoon toivottavasti kyllä itse pidetään yllä ja koitetaan kunnostaa entiseen loistoon. Tosiaan minkä tuo päärakennus hävisi, niin silloin kun Hämeenlinnan kaupunki osti sen 1921, niin vajaa vuosi kaupanteon jälkeen niin päärakennus otti ja paloi suolta paikalta. Ja sitten silloinkin miettiminen, että mitä päärakennus ja silloin oli uusi vanha päärakennus uudella rakentumisella vanha päärakennus vaikka jotain muuta ja siitä alkoi oikeastaan hotellin historia. No mainitsin tuon koulukaupungin tuossa, niin Oulun kaupunkina tänäkin päivänä Hämeenlinna esiintyy hyvin laajalti. Tosin yliopistoon meillä ei enää ole enää tämän kevään jälkeen. Tampereen yliopiston alainen opettajakoulutuslaitos. Ihan kiva nimi hirviö. Eli se lakkaa tänä keväänä toiminnassa ja siirtyy opettajakoulutus sitten Suomen Tampereella lähemmäksi pääkonttoria ja Tampereen yliopiston pääkampusalueella. Mutta kuitenkin täältä meiltä Hämeestä löytyy Hämeen ammattikorkeakoulu. Se toimii kaiken kaikkiaan 7 paikkakunnalla tässä Hämeessä, mutta sen pääkaupunkialueella on sitä tapahtuu Hämeen. Tärkeimpiä toimialoja, että sillä on semmoisia uniikkialoja, keskiasteen ja ylemmän koulutuksen paikkoja, niin on meijeriala. Hämeenlinna on aina, missä tulee oikeastaan keskiössä koulutuspaikkoja tai ammatin korkeakoulupaikkoja meidän puolelle. Ja sitten on liikenneopetuskeskus, joka organisoi kuuluu tuohon hankki, mutta sieltä kuulantin pääsääntöisesti kaikille kohdassa. Liikenneopettajat ja näitä liikenneopettajia on sitten jopa veturin kouluttajina. Veturin kuljettajakoulutuksessa kouluttajilta meidän toimissa. Vanhaa teollisuutta. Hämeenlinna oli tosiaan aikoinaan erittäin rikas teollisuuskaupunki. Tähän oikealle jäävälle alueelle, missä nyt on modernia ranta- ja linnanäkymiin korotettua tasokasta asuinalueesta lisäksi oli Metsäliitto Hämeen tehtaan. Vaneri tehdas, jossa tehtiin kuulukuusta. Paneelia. Mutta sekin lakkautettiin, että hänenkin oikeuteen tämän uuden suuntakielen jälkeen. Niin käsin hän tietää uudempaa tyylikästä kerrottavaa asumusta. Paneen tehtaan työläisiltä se on tuolla vasemmalla puolella olemassa säiliön päässä. Ja oikealla puolella oleva mäen taakse jää sitten tuo rautasieläisten asuma-alue. Tähän meillä oli rautateillä töissä, niin hän tuli oikeastaan tuossa rautatien kadun varressa, ja tämä tuota ei katsota, kun teollisuus voidaan olla aika pienessä. Oikealla on olevan näin toulun puolella. Melkein saattoi vielä tosiaan 60-luvullakin todeta jatketoja, kun tuli pihalle, kävelee kaupungille ja sanotaan, että tuolla, niin ainoa, että rautateillä töissä. Todetaan tähän. Tänä päivänä suurimmat työnantajat kaupunkikunnan lisäksi Hämeenlinnassa ovat Rautaruukki, Hämeen tehdas, reilu 1000 työntekijää.
tehtävänä patria viikossa erikoisessa ja hevosajatuksessa tehdään noita erikoisajatuksia ja satama kotti siirtäjiä ja vuorotusarvin käyttämättä panssaria. Sitten on tietenkin tämä pakkor, eli siinä polarka, jossa käyttää valmiset tehdä ja kuuteen tehtävänä toimijoita. Keskittymä johtuen niin paljon siitä, että tiet risteävät täällä kenttiä ja kolmat tiet, rautatie, suoni monelle kasvukeskukselle. Ja näin sitten ylitämme jälleen tämän pääradan ja vasemmalla puolella jää tuommoinen hieman keskeneräinen, mutta vaikuttava rakennus, ikään kuin valumuotit olisi jäänyt pintaa, mutta vuoden 2009 betonirakennukseksi valittu rakennus, jossa on näitä kirjaimia ja hieroglyfejä pinnassa, niin se on Hämeen maakuntaparkista. Ja on liikennepalojen jälkeen vasemmalle tulee jäämään Hämeenlinnan kulttuurikeskus, joka aikoinaan oli Hämeenlinnan virkatehdas. Tehtiin verkkaa ja kangasta ja sitten myöskin kenkätehdas sen takana nykyään. Kompleksi käsittää Hämeenlinnan kaupunkiteatterin, vanajat oli kolmannen elokuvateatterin ja paljon muita kulttuuritoimintoja. Ja tässä rakennus molemmin puolin täytyy tietä. Vasemmalla puolella vanha videomakasin nykyään taidemuseo ja oikealla puolella keskusta. Terveyskeskus, niin ovat hengeliin piirtävät rakennukset ja ovat meille luvanneet liittyä toiselle keskustan vanhemmille liittyvälle sillan. Sillan jälkeen vasemmalla näkyy sitten tuolta vähän vanhempaa rakennusta, se on entinen hopeakeskuksen kiinteistä nykyään asuintitaloina. Ja suoraan edessä kun käännetään oikealle, niin tulee jäämään tuon tiilinen valkoisin ikkunan kehyksen oleva iso rakennus. Se oli aikoinaan arvioin välissä kirjapainon tänä päivänä, mutta se oli maistolatti ja oikeustalo. Ja oikealle kun käännömme, niin sitten jokaisella arvonnuskotolla kaupungilla täytyy olla satama. Ja niin meilläkin Hämeenlinnassa on. Hämeenlinnan syvä satama paviljonkeineen ja sitten tähän oikealle puolelle. Ja tässä on sitten laivayhteys aina Tampereella asti, kun se vesi laivaa. Päivittäisi liikennettä kahdella isommalla autojen aluksella ja ei muuta kuin VR takaisin. Tunnettiin hämeenlinnalaisia. Sansi Pelius, säveltäjämestari, syntyi Hämeenlinnassa. Kävi koulunsa Hämeenlinnassa. Joku tippa asui. Asui naapurikunnassa, mutta kävi koulunsa Hämeenlinnassa. Emil Nestori Setälä kirjoitti kouluaikana omatoimisesti suomen kieliopin. Kävi Hämeenlinnan lyseon ja joutui omaan kielioppien lukseen koulussa. Antti Hammarberg, eli Hirvin. Fredi Matti Siitonen, Kaikuju Hyttinen, Markku Veijalainen ja sitten sitä listaa Veksisalmeen ja muihin henkilöihin. He ovat käyneet tätä koulua, joka on liikennevalojen jälkeen tässä vasemmalla puolella. Ja Hämeen poika lyseolta. Ei enää poikallisia, mutta varmaan aikaa siellä kävi vaikka vain pojat tässä koulussa. Tytöt olivat sitten tuolla keskustan toisen puolen tuntumassa tipulassa, eli tyttöllisessä. Ja täällä nyt sitten hakenut tuonne linnan ympäristöön. Tosiaan niin kuin mainitsin, että 2000 puolessa välissä linnaa
rakennutti Ruotsin kuningaskin Jaar. Sitten sitä on jälkeenpäin tehty puulinnasta oikein tämmöinen tiilirakennukseksi. Ja Suomessa on 3 keskiaikaista tiilirakennusta. 2 niistä sijaitsee Hämeessä, eli tämä Hämeen Vaikolinna ja Pyhäristö Hattulassa ja sitten Turun tuomion kirkolla samoilta ajoilla. Hämeenlinnahan on siinä mielessä mielenkiintoinen paikka, että se on myöskin liittymispaikka. Siellä voi pitää perhejuhlia tai muita isompia juhlia, mutta myöskin linnamuseo. Ja valloittamaton semmoinen aikoinaan, kun varoitusvalkeilla linnanvuoriketjun myötä tuli varoitus, että Korvaanjoensuulla on venäläiset tulossa kohti Hämettä, niin Hämettä lähdettiin delegaatio viemään linnan avaamiota. Tuossa on avaamis, eli heistokoneen linna. Eli linna ei ole missään sotilaallinen käytössä ikinä ollut. Ja hevosaikakauden mukaista tiepinnoitusta menemme nyt tuon linnalle. Ja linnan yhteyteen tänä päivänä kuuluu Nevallan aikana rakennettu naisvankila. Ei enää vankilana, vaan vankilamuseona. Tuossa portissa kun katsotaan suoraan, niin sieltä nousee linnalle mäki. Ja siihen vasemmalle portin jälkeen jää sitten tuo vankila, joka on niin vankilamuseona. Ja sitten tuolta linnalta näkymä sitten tuonne Vajoille. Linnan takana Venervallan aikuista rakennelmaa, josta sitten voi löytää vaikka ei saa varusteita, eli se yleiskauppa, tai sitten käydä pohjoismaisittain tai oikeastaan eurooppalaisittain erittäin vaikuttavassa Jonikissa museossa, eli tykistömuseossa, josta löytyy Suomen sotien aina. Tykistökalustoa ynnä muuta käytössä. Materiaalia. Toinen museo, mikä Hämeessä on tuo panssarimuseo, ja se on tasan eurooppalaista, eli siellä on yksi laajimpia ja tuolla jokia. Tuossa panssarimuseo, niin kuin meissä Arturissa. Ja nyt sitten pidetään semmoinen reilu 10 minuutin jaloittelutauko, niin voitte kiivetä tuonne mäen päälle, käydä kurkistamassa linnan pihalle. Ja sitten täältä samalta paikalta jatketaan matkaan. Ei ainakaan hirveesti näytä tässä. Ja tosiaan museo, siinä se vankilamuseo, niin naisvankilahan siirrettiin Hämeenlinnan tuonne teollisuusalueelle Parolan omeen suuntaan Pikkuparolaan. Ja koska naisia ei ole rikollisia niin paljon kuin tuo vankila tarvii, niin ei ole enää pelkästään sitä naisvankila, vaan siellä on myöskin miehiä. Tosiaan se on perustettu aikanaan vai naisen. Ja nyt tämä Linnanniemen alue, täällähän tosiaan se on 1300-1400-luvulla vielä oli sitten Hämeenlinna-niminen kaupunki, että kun se sai kaupunkioikeudet 1639, ja sitten se sitten siirrettiin täältä suomenäiseltä alueelta tuonne Saaristenmäelle, jonka kohta lähdemme nyt nousemaan. Mutta sitä ennen vielä katsotaan tätä vankilaympäristöä. Ja sen jälkeen Venervallan aikaista kasarmiin ympäristöä, Linnan kasarmiin alueen, jossa tosiaan tuo tykistön museo ja kotimuseo sijaitsee. Ja sitten siinä viestin on vielä, jos haluaa muistoja Pohjolasta tai varusmiesajalta, niin sekin sitten löytyy täältä reserviläisjärjestöiden läpi tämä Estaan kauppa. Vieressä on ollut tällä kertaa ja siinä pari telaajoneuvoa.
valkoinen on venäläisvalkoinen. Oikeastaan Rennun panssarivaunun kopio ja toinen on sitten saksalainen tykkiintelysveton laite. Ja siihen liittyvät tosiaan tuohon panssarivaunun. Ja nyt täältä Linnanniemen alueelta sitten lähdemme nousemaan tuonne Saaristenmäelle, jonka kanssa meillä tässä luotien kovin määrä ja siirrettiin ja alkoi Vanninnan kaupungistuminen. Tämä ympäristö on varsinkin tässä huhtiin toukokuussa hyvin koululaisten kansoittama. Tuon kärsikohtelahan myötä on ottanut joka vuosi profiliaan ja tiedettiin kaasita. Koululaisilta sekä sitten parkkoille vastaajilta löytävät tietysti helpommin. Ja Hämeenlinnaanhan on helppo tulla. Tuo rautaisen suoniverkosto, eli VR, ja sitten yksipalvelet. Valtakunnan tiellä, eli kymppitiellä ja kolmantien yhteyskohta. Täällä on lyhyt matkailla paikkaa. Vai siis jokin kevonissa. Ja nyt tähän aivan yli keskusta Turkomaan, että kun pääsen välittää kaikki keskusta palvelusta ja tarvitaan vastaustoiminta, poliisilaitos ja Alko. Ja muutama muu viides paikka. Sitten näiden ostospaikkojen lisäksi. Silloin saatiin perille, tuli mainittua tuossa jo kerran. Niin hänen syntymä kotetaan muuten hoito. Liikenne valoista katsottuna tuonne vasemmalle näkyy keltainen kuutalo. Betonirakennusten keskellä tienvarista, niin siellä on vuosaalivyymuseen syntymäkotimuseo. Ja seuraava risteä tuolla edessä, missä tulemme menemään hyvin rauhallisesti yli, on hänen kävelykatu Reska, alkaa tuolta vasemmalta torjulta ja tulee päättymään tulevaisuudessa tuonne moottoritien katteeseen. Hämeenlinnassa on tämmöinen kunnianhimoinen projekti käynnissä, eli katetaan kahden sillan välistä moottoritien kokonaisuudessa ne päälle ja rakennetaan liike, kauppakeskus ja sitten todennäköisesti tulee hotelli. Tulee melkomaan rakennetaan. Ja mitä Hämeenlinnassa nyt sitten muuta on? HPK, Hämeenlinnan pallokerho, siinä kaksi HPK on lentopallonaista, joilla piti kauttaa torveen tietenkin. Meillä on tänään väliin nämä pelit Facebook-lokia vastaan, niin piti vähän tsempata. Jääkiekosta miesten enarit joutuvat sitten jo kesälomalle. A-junnut ovat metallipeleihin todennäköisesti menossa ja jääkiekkonaiset pelaavat rauhtiottelun ensi tiistaina, eli HPK on tämmöinen hyvin laaja. Hämeenlinnan urheiluelämään dominoiva toimija. Mutta tietenkin jalkapallo, yli 1000 junnua. Ja niiden keulokuvana sitten FC Hämeenlinnan ykkösdivarin joukkue, ja tietenkin Salimäen oli. Pitää meillä keskustaa edelleen tässä niin linja-autoasema ja siellä edessä näkyy armahtava rakennus on Eerika Vetsälän säätiön aikoinaan rakennuttava kotiteollisuusopettajan opisto, joka nykyään kuuluu, mutta kuitenkin ihan sisäisesti kuhan Hämeen ammattikorkeakoulun rakenteeksi. Ja vielä käydään virkaisemassa Hämeen kauppatarikossa. Joskus toivon, että hän merkaisi enemmän hämäläiksi ja hämäläiksi sanoo sanan viikolta kaksi parhaan tavalla, että vähän useampia. Mutta Hämeenlinnan tori kuitenkin on silloin tällä lailla tehävä keskus.
Ja tässä oli sitten vanha ja uudempaa rakennusta. Kaksi vanhempaa rakennusta oikealle puolelle ja tuollainen rohkeasalo kellettävä rakennus. Se on Hämeenlinna. Raatihuone, toimiva hallinta rakennus, jossa on valtuusto tilat sekä sitten juhlatilat ja vasemmalle puolelle jäljittää. Jossa on suomen kielen oikeus, kun on vuosi allekirjoitettu Kaari toimesta, niin lähinnä on päälle. 1798 valmistunut kunta kolmannen aikainen kirkko hallitsee tästä keskustaa ja se on tuoman kreikkalaisen teatterin malliin rakennettu, niin se hieman poikkeava kirkkorakennelma, koska kunta kolmannen ja aikalaisten hämäisiin kriittimattuna kuitenkaan kauan mennä, niin tehdään sitä sitten kun usko loppuu, niin vaikka viides kyllä kirkkana meillä on pöydä. Ja nyt näihin uskonasioihin päästään, niin Hämeenlinnan upeessa sijaitsee tuolla itäpuolella Järvinevassa Katumajärvi. Mistä tuo Katumajärvi tulee nimetyksenä, niin on lähinnä niin ristinuskon aika ja ristinuskon aika. Hämäläisiä pakkastettiin ristinuskoon ja vitsiläiset hämäläiset käyvät tuon kasteen pesemässä pois sitten tuolla järvessä ja sitten hän tuli sitten Katumajärvi. Vielä tänäkin päivänä nuoret pojan kouteen, kun ne menee huolimattomasti lupaamaan tytölle jotain, niin ne menee se lupaukset menemään sitten tuolla järvessä, niin se on edelleen käynnissä. Ja ilmastonmuutoksia ajatellaan, niin tosiaan täysin 4 viimeisestä ihan lähti Finlandiaan iso meille tätä lahteesta nousmaa jäällä. Sen jälkeen tuo jää ei ole kestänyt sitä väkipaljolta parhaimmillaan. 1000 hintaa ja lähti tuolta jäältä kohti Lahtea. Mutta tässä päivänä tosiaan on sitten mahdottomuuksia, eivät kestä. Kyllä se innolta muutosta selkeä asemaa näin yhden miettellä ajettu. Vane ja vesi siinä alla, niin sekin on tänä päivänä niin kertaa, että siitä ei enää yli kevällä muuta kuin ihan omalla vastuulla. Niin syltiin paljon, joka pelottuvaisuutena. Niin ja tietenkin tuo toinen linna Hämeenlinnassa, tuo Vanajan linna, ei ole mikään linna, se on linnamainen rakennus. Tohtori Nouselle linna 1900 alkupuolella rakennuttava rakennus, jossa sitten kaikki julkimot itselle tärkeiksi tuntevat henkilöt haluavat avioitua. Kipi Räikköstä lähtien ja sitten siellä myöskin TV-visailuun ja kisailuun aina silloin tällöin ja sitä upeita niin Jorvia Tour, mitä täyttä ja latovatyksessä täyttävä kahdella. Kolme rata, mitä kolmesta äätyy, kolkeettaista täyttävästä. Niinpä tämä Tenän Hämeenlinnan vierailu lähden nyt sitä mainista, että lähdemme silleen tuota rautatieasemaan, joka viime vuosisadan alkupuolella tuhoutui. Mutta rakennettiin uudestaan saman oloiseksi ja oli saman näköiseksi. Niin tästä koristanatemaan viimeisiin koelle tuotatemaan rakennetaan. Näin kiitäkin, että tästä Hämeenlinnan vierailusta ja toivotan teille vieläkin hetkiä. Vielä hetken aikaisena Hämeenlinnassa ja oikein vaan kotimatkalla. Tervetuloa uudestaan Hämeenlinnassa. Ei.